haaveeni siis muusikon urasta, niin on sitten toteutunut toisella tavalla hieman, siis arkkitehtina. Jos se koetaan musikaaliseksi, niin silloin minun elämälläni on ollut tarkoitus. Joka tapauksessa arkkitehtuuri on lähempänä musiikkia kuin visuaalisia taiteita. Tämä on aivan selvä. Samoin lähempänä draamaa kuin maalaus- tai veisutaidetta. Ja kun urut on siis barokkiurut, niin tämä tila on myös barokkitila. Kiitoksia. Sinä kuulit ensimmäisen kerran nyt näitä barokkiurkuja konsertissa täällä. Miltäs kuulosti? Se oli aivan taivaallista. Siis välillä ruisleipää ja välillä ihan niitä semmoista hivelevää sulosointua. Siis kyllä on kauniit ja mehukkaat äänikerrat. Ja myös heleät ja semmoiset salaperäiset. Siinä on uskomaton rikkaus siis siinä soinnissa. Millaisia elementtejä tarvitaan sakraaliin tilaa? Miten tehdään sakraalitila? Mä en ole tuota tullut ikinä ajatelleeksi, mutta joka ikinen tila, joka on ihmisille tehty, niin pitää olla sellainen, että se tuo onnen tunteen ja lohduttaa. Ja silloin tavallaan voisi sanoa näin, että kaikista tiloista, käyttötarkoituksista riippumatta pitäisi tehdä sakraaleja. Jos sakraali tarkoittaa tällaista onnentäyteistä tilaa, niin sitä se mulle tarkoittaa. No jos se tarkoittaa pyhää? No sehän on sama asia. Mulle siis tämmöinen mielenrauha on sama kuin kaikki tää pyhä ja samoin tää, kun kysytään siis uskonko Jumalaa, niin taatusti uskon. Mä uskon siis tähän kaikkien kauniiseen, mitä ei voi sanoin selittää, mikä ei ole järjelle käyvä. Mua hämmästyttää täällä noin Markku Pääkkösen maalaukset, että sinne ei tiedä, missä alkaa maalaus ja loppuu arkkitehtuuri. Miten sä itse näet tämän? Ihan samalla tavalla. Tavoittelitteko tästä? Tätä tavoiteltiin ja se onnistui yli odotusten. Tässä nyt kuitenkin haluttiin viedä se äärimmilleen, siis tämmöinen kokonaistaideteos, pyrkimys, että veistokselliset ainekset, mitä tämä kirkko sisältää yllin kyllin ja maalaukset, musiikki, että kaikki kuluu yhteen. Niin kuin tilaprosessissa tämmöinen tilojen lomittuminen. Mä luulen, että tässä mä oon saavuttanut sellaista, mihin mä oon pyrkinyt kaikissa töissä, mutta ehkä tää on niin kuin valmiimpi kuin nämä muut yritykset.
Remmistön kirkko on vilkasliikenteisessä risteyksessä. Leiviskä nosti kirkon lähelle 60-luvun kerrostaloaluetta vastoin kilpailuohjelmaa. Pyrkimys oli näin parantaa kaupungin osan ilmettä tekemällä kirkko osaksi asuinaluetta. Sisälle kirkkoon pääsee monesta ovesta. Leiviskä ei tee yhtä juhlavaa sisäänkäyntiä. Kun avoimen taivaan jälkeen saavutaan tällaiseen valossa kylpevään tilaan, niin jos suoraan asutaan sisään, niin eihän se silloin voi verrattuna tilanteeseen ulkona, niin se vaikuttaa ilman muuta mitättömältä, että sen takia tarvitaan tämmöiset valmistelevat tilat, matalat, hämärät, ennen kuin asutaan sitten sinne päätiloihin. Ja mä mielelläni näissä halli- ja aulatiloissa viljelisi sellaisia kohokohtia. Myyrmäessä mä laskin, että 8 eri mahdollisuutta tulla sisään, joka tekee sitten siitä kokemuksesta myös ihan tämän sisääntulon osalta niin kuin joka kerta erilaisen. Myyrmäen kirkon tila on jollain tavalla sellainen selittämättömämpi ja vähän mystisempi ehkä parhaimmillaan silloin, kun on hyvällä tuulella, kun sinne menee, tai sitten valaisuusolosuhteet on ihanteelliset. Ja kun siellä ei ole sellaisia häiriöitä, että esimerkiksi flyygeliä ja tsempaloa esiintyy siellä sattumanvaraisissa paikoissa ja varatuolla ja penkkien päissä ja muuta. Se jostain syystä se ei kestä kovin tällaisia ton tyyppisiä häiriöitä. Tai joku viherkasvi kyllähtänyt johonkin yllättäen. Usein mä tarkoitin silloin aikanaan haaveilleet, että yksi kirkko olisi niin kuin elämän aikana tehtävä. Kirkolla on se hyvä puoli, että sen ihan puhtaasti tällaiset toiminnalliset käytännön vaatimukset voidaan toteuttaa hyvin monella tavalla. Että siinä on niin kuin vapauksia sitten ihan sen keskittyä näihin oleellisiin miljö- ja tilaratkaisuihin enemmän usein kuin muissa kohteissa. Suomessakin kirkko on myös aika paljon satsannut arkkitehtuuriin. Kirkossa saa tehdä arkkitehtuuria. Näin onneksi on tähän päivään asti ollut. Totta kai on paljon, suurin osa kirkoistakin on kaikkea muuta kuin arkkitehtuuria. Niin kuin rakentamisesta yleensä. Toisinaan mä oon sitä mieltä, että 1% siitä mitä rakennetaan on arkkitehtuuria, toisinaan 10 tai jossain tällä välillä.